98 Ruotsi voitti, 99 Tsekki voitti, 2001 Tsekki voitti, 2007 Kanada voitti ja 2011 Suomi voittaa historiansa toisen maailman mestaruuden. Ja millä joukkueella, millä näytöksellä, millä energialla, millä itseluottamuksella tämä leijonamiehistö on pelannut. Vihdoinkin se on totta. Vihdoinkin se on totta jälleen. Tässä vaiheessa voisi melkein sanoa legendaariselle Junnu Vainion pojalle Ilelle. Alahan Ile tehdä sieltä uutta laulua. Tässä voisi olla ensimmäiset värssyt. 11 kesää mä tätä himoitsin. Sitten tuli päivä toukokuun. Koivun, Immosen ja Granlundin. Pistä Ile siitä laulua liikkeelle. Siitä se lähtee. Minä olen sanotuksen amatööri, mutta olihan siinä jotain. Vaikka oli vähän josta kotitintti-kieltä pikkaisen. 12 sekuntia maailman mestaruuteen. Patrik Berglund, ei siinä mitkään auta enää. Suomi riistää kaikki kiekot pois. Suomi vie maailman mestaruuden. Sieltä tulee vielä kerran Ossi Väänänen. Sekunnit tulevat. Ja hyvät suomalaiset, leijonamiehistö toinen maailmanmestaruus. Se tulee tässä loistavan, uskomattoman, määrätietoisen esityksen jälkeen. Ja numerot näette taululla. Ne ovat 6-1. Ei jätä selittelyille sijaa. 2-1 Petri Nokelainen, 3-1 Niko Kapa, 4-1 Janne Pesonen, 5-1 Mika Pyörälä ja 6-1 Antti Pihlström. Vihdoin ja viimein se on totta. Vihdoin ja viimein se on totta. Vuonna 1995 silloin se tapahtui. 16 vuoden odotus on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päättynyt, se on päätetty. 6-1 on taululla. Matkalle on mahtunut paljon harha-askelia, matkalle on mahtunut paljon pettymyksiä, mutta tämä joukkue on ollut joukkue isolla kirjaimilla. Sitä ovat johtaneet, kokeneet Mikko Koivu ja Jarkko Immonen. Trioa on täydentänyt 19-vuotias Mikael Granlund, joka on soittanut aivan samanlaista ensiviulua, kun ovat soittaneet kaikki muutkin suomalaispelaajat. Petri Vehanen, 2 loistavaa peliä, välierässä 0 peli. Finaalissa 1 maali Vehasen taakse. Ja siinä on kertomusta Kaasanin miehelle. Kaasanin päättäjät voivat miettiä, että tämä mies on meidän maalivahtimme myös ensi vuonna. Näin se menee. Mikko Koivu on sananmukaisesti joukkueen kippari. Hän on johtanut mielettömällä esimerkillä tätä joukkuetta. Johtanut sen, voisiko sanoa, tummien öiden, soiden kätköistä, järvien kätköistä, metsien kätköistä. Hän on johtanut Suomen joukkueen historian toiseen maailmanmestaruuteen numeroin 6-1. Ja se on vihdoinkin pudotettu selästä se painolasti, mikä on suomalaisia painannut, piinannut, riivannut näiden vuosien aikana. 8. kerta loppuottelussa ja voitto tulee toisen kerran. Ruotsia vastaan on hävitty 92 ja 98. Nyt on voitettu 95 ja 2011. Suomella tässä joukkueessa 6 pelaajaa ollut aikaisemmin finaalissa. Kapanen, Koivu, Ruutu, Pyörälä, Väänänen, Kukkonen. Sitten meiltä löytyy mitalisteja. Vehanen, Salmela, Lepistö, Niskala, Pihlström. Heillä on MM-pronssia. Ja sitten meillä on 14 pelaajaa, joilla ei ole mitään muuta kuin se kuuluisa pieni haju siitä, että miltä tuntuu voittaa mitali. Ja tältä tuntuu voittaa maailman mestaruus. Suomi on vuoden 2011 maailmanmestari 6-1 voitolla Ruotsista.